Se on Lehtori Nurmio tässä, terve. Tänään veneilyaiheisessa videossa teemana on trailerin veneily ja erityisesti se, että minkä kokoista venettä pystyy henkilöautolla vielä laillisesti kuljettamaan trailerilla. Ja esimerkki tapauksena tässä videolla näette, niin tämmöinen Yamahan 88DC-vene, ja tätä jos yrittää netistä etsiä trailerikuvia, että näkisi tämän veneen trailerilla, niin hakutulokset on aika vaatimattomia. Jotain sattuu ehkä löytymään, mutta useimmiten näkee, että vähän pienellä kärryllä ja näin. Ja syyt on aika ilmeiset, miksi näin on. Eli toi vene painaa 2382 kiloa ja moottori siinä, eli tässä tapauksessa 350 heppainen V8 Yamaha perämoottori 356 kiloa, niin tämän veneen ja moottorin painoksi tankit tyhjänä ilman varusteita muodostuu 2738 kiloa. Ton kantavuuden omaavia teräskärrytrailereita löytyy, mutta sitten yleensä niistä tulee seuraava ongelma, toi pituus. Eli tuo vene on 8,8 metriä, niin jos otetaan perusvakio terästraileri, mikä kantaisi 8,8 metriä venettä ja näin, niin siinä mennään jo useamman 100 kilon ylipainolle, vaikka veneessä ei olisi mitään varustetta kyydissäkään. No, tämä problematiikka on ratkaissut tässä tilanteessa sillä tavalla, että Alutrailer on yritys, joka tekee mittojen mukaan tilauksesta trailereita, ja tähän veneeseen on teetetty Alutrailerin isoin malli 3500 mittojen mukaan ja katsottu aisapainot ja muut kohdilleen, niin ton trailerin tyhjänä akselimassa on 650 kiloa. Ja sitten jos otetaan toi autosta irti ja laitetaan myös keula nokkapyörä vaalle, niin kärry autosta irrotettuna painaa 150 kiloa plus 650 kiloa, eli siinä on se aisapaino ja akselipaino. Kannattaa muuten huomioida, kun venetrailereita katsoo, että onko se aisapaino jo mukana siinä vai ei, ettei tule yllätyksiä. Ja koska tuon 650 kiloa ja 150 kiloa kun laskee yhteen 3,5 tonnista, niin tuon trailerin kantavuudeksi saadaan 2850 kiloa. Ja se tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että 102 kiloa 140 kilon aisapainolla, mikä tuohon kyseiseen autoon, mikä tuossa venettä nyt siirtelee, niin on sallittu, niin jää sitten vielä kapasiteettia varusteille ja polttoaineille. Eli ei tarvii ihan edes tyhjällä tankilla ja ilman varusteita kuljettaa, kun 102 kiloa siellä on. Ja semmoinen huomioarvoinen asia, että noi massathan, mitä tässä on nyt esitelty, niin ne on veneen ohjekirjoista ja muista. Ja siellä lukee yleensä, että paino saattaa hieman tuotantoteknisistä syistä vaihdella. Niin esimerkiksi tässä tapauksessa tuo vene on käyty punnitsemassa sitten vaalla tuolla yhdistelmällä ja todettu, että jäädään alle sen 3500 kiloa, eli täysin laillinen yhdistelmä siinä. Ehkä semmoinen yksi kans mainitsemisen arvoinen asia, nyt kun kerran ollaan tässä äärirajoilla tuon veneen kuljettamisessa henkilöautolla ja trailerilla, niin ei ole kauan aikaa siitä, kun tämä olisi ollut myös leveyden osalta ongelma. Mutta sitä se ei enää ole, kun uusi määräys erikoiskuljetuksista ja muista tuli, niin siellä on semmoinen maininta, että yli 2,6 metriä leveätä kuormaa niin ei saa kuljettaa alle 2,5 metriä leveällä kärryllä. Ja tässä tapauksessa toi kärry on yli 2,5 metriä leveä, niin se leveyskään ei tee ongelmaa kuljettaa. Ja tässä lopuksi voisi mainita vielä samalla, kun toi venekki on vesille asti päätynyt tässä videolla, että yksi, mikä herättää traileriveneilyssä keskustelu, on toi, että kuinka syvälle toi traileri työnnetään. Yksi on sellainen, että pienissä veneissä voidaan hyvinkin tehdä usein niin, että ei kasteta niitä pyörien napoja, eli jätetään aika pinnallekin ja sitten vaikka kipin avulla siinä, mikä perässä on, niin pystytään se vene nostaa ja laskemaan. Mutta tämmöisessä isossa raskaassa veneessä, niin
kyllä siinä käytännössä on pakko vaan työntää se niin syvälle kuin mahdollista, niin silloin se laskeminen ja nostaminen on huomattavan paljon helpompaa ja pienempi rasitus sitten veneelle, ei tule pistemäistä kuormaa siihen. Mutta laittakaa kommenttia tuonne video alle, jos aihe herätti jotain ajatuksia. Moro!